vielä mitään näy, niin oli kyllä erikoinen. Maltillähti tuo ääni tuolta, se tuohon kantoon tuossa perusketjussa. Kohtaisia todistuksia, niin kuin Lady Gaga, että muu on tuota, sen ilmoittanut. Ja se on hirveä määrä kuuluvia ihmisiä, jotka on. Tuli hyvä tuosta pohjan panssarista. Tuo rauta on hyvä laatusta, niin se ei taivu. Mutta jostakin tuli semmonen ääni, joka ei ollut kyllä. Kyllä täällä kaikki näytäs hyvältä. Joo, ei täällä mitään näy nyt. Oli kyllä erikoinen ääni sinänsä. Tässä on semmonen paikka, tuossa on nuo haavat pystyssä, niin tuota, tästä tietää, että tähän tulee aamulla aikaisin metot syömään. Tämä on. Tuolla on lisää noita haapuja. Mettä meille semmonen pikku vinkki, että tosi aikaisin aamulla tämmösen paikka. Meni tuo kamera väärään asentoon tuossa. Pikkupalanen leikata pois tuosta videosta katkaista. Niin, sukukalleita näkyy videolla. No niin, emme mitään, jatketaan vaan hommia. Maltti lähti tuo ääni tuolta, se tuohon kantoon tuossa perusketjussa tuo ääni. Siinä ei kyllä näkynyt mitään. Että muu on tuota, sen ilmoittanut ja siitä on hirviä määrä
2012. Muista tarkalleen, oliko se tammi vai helmikuu. Ja tuota, minun liiketuttava ja kaveri, ryppykaveri ja Mauri Vuotari, tuota, kalastaja, niin tuota, oli käynyt Oulusta ostaa biljardipöydän. Se tuli sitten minulla kyllä juhlimaan sitä. Ja tuota, sillä oli yksi kaveri mukana. Mä en sano tämän kaverin nimeä. Se, näin sitä haluan paljastaa. Ja tuota, mä haluan, että tuota, tämä kaveri on tosi paha kaveri. Ja tuota, ja, mutta tuota, niin mä jätän sen nyt kertomatta. Tuota, niin, mä tulin tänne kyllä ja minä olin silloin edellisenä iltana vähän odottanut jo, mulla ei niin ollut viina maulla ja tuota, niin se Mauri mua koko ajan houkutti, että lähdetään kapakkiin. Ja minä sanoin, että no en minä kyllä kehtaa. Mä sitten vitsinä heitin sille, että tuota, niin mene sinä Mauri käymään, että tuota, niin ja tuut sitten takaisin, että tuota, että, niin, niin. No tää Mauri lähti ja minä olin ihmeet sinne, kun sillä oli viina ja kaikkia siellä. Olis se voinut sinun minun näin ottaa ja minäkin varmaan joku ihan muutaman paukun. Että kun ei tosiaan ollut mielitekoa näin sinne. Niin tuota, niin se lähti ja tuota, me jäätiin sen toisen kaverin kanssa sitten kahdestaan sinne. Ja tuota, no se houkutteli, että otan nyt muutaman, niin minä ihan muutaman semmosen pikkusen napsun otin, mutta sille, että se ei niinku minun päähän mennyt, että tuota, sille, että etikäteen ei pystynyt autolla ajamaan, varmaan meni sen puoli promilleen, koska minun rikki sen verran, niin tuota, niin tuota, siinä kun juteltiin, niin yhtäkkiä se ääni rupesi muuttumaan ja se koko olemus ja tuota, jotakin semmoista, että niin hirvittävä, että tämmönen rokkiamies kuin minäkin, niin mulla rupesi olla vapisemaan. Ja tuota, mä sain semmoisen tarjouksen, että tuota, että menestystä riittää ja kaikki, että tuota, jos menen väärälle puolelle ja tuota, no, minä kieltäydyin siitä ja tuota, se muuttui takaisin se kaveri sinne mun ihan nokan edessä, niin samanlaiset kuin vasta ennenkin. Ja tuota, siinä vaiheessa niin mä otin niskaperseotteen ja paiskasin sen kaverin, sille ei tainnut olla kuin sukat jalassa. Mä heti sen tuota, sitä minun ovelta, niin sinne lumi hankkeen suoraan ja tuota, sitten lähtu ikinä takaisin. Sitten joutui lähteä sukkajalaisista. Kengät jäädä sinne meille, niin tuota, ja tuota, mä en tiedä taksilla, kun ne oli sitten mennyt pois, ja se autokin siihen pihalle. Niin tuota, niin. Tämän jälkeen niin mä kuulin semmoisen äänen, että mulla ei mitään ääntä, ja tuota, mä ymmärsin, että tuota, kaikki oikein ja tuota, tässä vaiheessa kun olin tuon Jumalan semmoinen naureskelun näille uskovaisille ihmisille, että tuota, eihän mä silleen pitkin ja muutenkin hyvänä miehenä kaiken puolin, vaikka ei todellisuudesta ollut sitä, niin tuota, mä siinä vaiheessa tunsin älysi, että kuinka huono ihminen loppupeleissä on. Ja sitten tajusin, että kaikki muutkin on huonoja ihmisiä. Tuota, että me vaan luullaan, että me ollaan hyviä, vaikka me ollaan pahoja kuin mitkä. Että meidän ajatukset on vääriä. Ja on sellaisia, että ne katsoo sitä omaa etua aina. Loppupeleissä kumminkin. Niin tuota, monessa asiassa, vaikka sitä voidaan olla silleen, että ollaan reiluja ja muuta, mutta sitten niin kuin loppupeleissä, niin sitä ihminen on semmoinen, että se katsoo
pelännyt tehdä. Mä ajattelin, että no ei mulle tapahdu mitään. Se oli sitten toukokuussa lauantaina 2012, niin kello 10 aikaa aamulla, niin mulla tuli semmoinen tunne, että tuota, niin kuin mä olin velipojan kanssa vihassa ja tuota, ja monen muun kanssa, niin tuota, mä olin semmoinen pitkävihainen kaveri. Mä suutun, niin mä olin pitkävihainen. Mulla syvä murtu silleen, että mä tunsin, että minä olen niin kuin, että pyytää anteeksi ja tuota, että tuota, ja että se helpotti, kun niin raskaan repu on sentänyt selästi ja tuota, en tiedä, saattopa siinä tulla yksi kyynelkin, niin tuota, silmään, niin tuota, en ole sitä ihan varma, mutta tunne mulla on musti, että saattaisi olla. No, kumminkin niin se, että se tärkeintä on se, että mä tajusin, että kuinka huono ihminen mä oon. Ja tuota, tämän jälkeen mä soitin sitä yhdelle kaverille. Tuota, se oli just se, se oli hautajaisissa ja mä soitin sille puhelimella ja tuota, se kysyi, että Esa, että onko sulla kuin tärkeä asia. Kun se oli mua käynyt jututtamassa aikaisemmin joskus. Siinä oli mun siinä yksi Juhani ja tuota, uskovainen mies. Ja minä olisin kanssa muuten jutellut vaan muista ja ei se mulle niinku hirveästi tyrkyttänyt mitään uskoa asiaa. Muuten mukavasti jutteli ja tuota, niin minä tiesin muutenkin, että se on mukava kaveri. Minulla oli kuullut hyviä todistuksia siitä, että se on mukava kaveri. Ja tuota, niin minä ajattelin, että no eipä mulla sen kummempaa asiaa, vaan minä ajattelin, että minä taisin tulla uskoon. Niin sillä pääsi nauru siellä hautajaisissa. Niin ihmiset katsoi varmaan vähän pitkään, kun rupeaa yhtäkkiä nauramaan. Ja se sanoi, että hän just on maahan peittelemässä yhtä ystävää ja hän sai toisen, herra antoi toisen tilalle. Niin tuota, näin se meni ja tuota, no ei mitään. Minä rupesin heti kiinnostumaan Raamatusta ja mulla heti ensimmäisenä tuli tietenkin, että mahtaakohan tuo olla totta. Että kunhan siinä ei ole vaan minä jotenkin satuja sepitellä ja tuota. Ja minä olen semmoinen kaveri, että kun minä rupean tarkistamaan sitten, niin minä sitten otan ja huolellisesti käyn läpi, että no ei petetä. Niin tuota, niin minä rupesin niitä historian kirjoihin, niitä profeetioita, kun siellähän on ensin ne Moosesin kirjat, jotka on niinku jäljestä päin kirjoitettuja ja muita, että ne on niinku historiallisesti kirjoitettuja. Sen jälkeen alkaa nämä profeetiat. Ja tuota, siellä on hirviä määrä sitten profeetia. On siellä niissä muissakin semmoista profeetaalista, mutta ne on enempi historian kirjoja. Ja kun sehän on Raamatusta, neljäs osa on niin kerrottu etukäteen, että mitä tulee tapahtumaan. Ja itse asiassa yli 80% niistä on jo tapahtunut. Semmoisista ihan uskomattomista juttuista, mitä ne profeettat on kertoneet. Ja ne, jotka ei silloin eläneet, niin ne on pitänyt niitä osa erittäinkin hupijuttuna. Semmoisena juttuna, että ne on niinku mahdottomuus, että ne tapahtuu. Mutta ne on todistettavasti historiaa saatossa tapahtunut sitten. Sitten mä tajusin, että no hyvänä aika sähköis, että tuommoinen joku niin juttu, joka kerrotaan, että joku vaikka rikkoo kaupungin ja ne kaupungin kivet ja kaikki miljoonia, kymmeniä, satoja miljoonia kiloja kiikutetaan mereen, mitä mitään järkeä semmoisessa hommassa, kun Hesekiel kirjoittaa sitä. Ja se profetoi siitä, että näin tulee käymään, niin kas kummaa sitten, niin tosiaan tulee tää Aleksanteri Suuri ja tuota, katsoppa kun minä ohje tästä. Se taisi olla tuo risti. Laitapa takaisin päälle. Niin tuota, tää Aleksanteri Suuri tulee sitten ja tuota 332 muistakseni oli siinä 33 ja tulee sinne Tyyroon ja tuota, kun se oli se vanha Tyyro oli hävitetty aikaisemmin ja tuota oli niin kivet levällä ja ne oli siinä kilometrin päähän saareen tehneet uuden asumuspaikan ja tuota turvassa. Ne oli hyvä laivasto, rikkaita ihmisiä ja tuota se Aleksanterilla kun oli laivasto, niin se meni sinne ja se sieltä ilmoitti, että pitää antautua hänelle ja nehän pari nauruksi se on. Nehän oikeasti pisti nauruksi ja tuota sille miehille hän ei kattanut kenenkään ruveta nauramaan, niin tiedemiehiä ja hirviä määrä sotilla.
laski ne miet, että ne kaikki Tyyron kaupungin kivet ja muut lavopätket ja kaikki sen kuljettaa. Sitä saa tehtyä maasilta sitten, ja niinhän ne teki, ja ne meni ja hävitti sen Tyyron sitten. Ja se profetia kertoi sitä, että sitä ei enää uudelleen rakenneta sen jälkeen, että siellä verkkoja kuivataan vaan. Niin, se on tämä Hesekiel 26. Niin, siinä kävi just niin, ja sinne ei ole rakennettu, ja se on itse asiassa nykyään rauhoitettu se alue, sitten ei voi jakaa. Ja se ei ole saari enää, kun se on se kivet jää sinne mereen, ja siihen sitten rupesi hiekkaa tulemaan, että siitä tuli semmoinen niemeke, mutta siellä sitä ei ole rakennettu enää. Ja niin kuin se profetia sanoi, niin ne verkkoja kuivattaa siellä. Tämmöistä sieltä löytyy, ja mä sitten tutkin näitä, siellä on niin valtava määrä etukäteen, kun ne tietää, että ne on etukäteen kirjoitettu, juutalaiset kirjoittanut, ne tietää, ja jos siellä olisi jotain pikkusen on, niin siitä olisi tullut hirveä polemikki, ja sitä olisi, niitä ei olisi hyväksytty niitä kirjoituksia, mutta ne juutalaiset tietää, että ne on totta, ja ne tietää, että näin on mennyt. Katsoppa, että tähän tulee auto vastaan. Niin, semmoinen homma siellä on takana, ja mä oon tosiaan yli 20 kertaa lukenut tuon Raamatun läpi, ja mä oon sitä tutkinut hirveän, tuhansia tunteja. Niin kuin minäkin, sieltä oli mukaan löytäminen jotakin, joka ei pidä paikkansa, mutta sitten kun sitä rupesi enempi tutkimaan, niin siinä vain kävi, että kyllä se pitikin paikkansa. Tämmöinen homma tässä on. Mulla on sattunut sitten hirviä määrä tässä uskoelämän varrella, niin mulla on sattunut semmoisia erikoisia asioita. Aivan älyttömän erikoisia asioita, ja monta kertaa minä olen aina Herran turvautunut, kun näin pakkasellakin, kun mulla ei ole kaivinkone lähtenyt, kun on akut melkein tyhjä, että niin minä olen sitten ristinyt käteen ja sanonut, että kuule Herra, että kun ei lähde käyntiin, ja pitää saada tämän käyntiin, että autatko mua tässä asiassa, niin se Herra on auttanut, ja lähtenyt niin kuin lämminkone käyntiin, ja sitten on sattunut vaikka mitä, että aivan erikoisia juttuja on sattunut, että ja semmoinenkin juttu on sattunut, niin mun aikanaan se ei kuollut se kaveri niin tuosta Vuolijoelta, niin entinen metsäautoyhdistyksellä oli se esimiehenä, Jupe, hänellä oli jalka kipiä, oli niin kipiä, että se ei pystynyt kävelemään ollenkaan. Mä sitten pysin kalastusreissulle sitten, että lähdetäänpä kalastamaan että Julkusen Juha on se oikea nimi, niin sanoi, että eihän voi saa lähteä, kun hänellä on tuo jalka niin kipiä, että se on, ei voi nyt lähteä kyllä, ikävä kyllä. Niin minä sanoin, että no, miten se Juha, että uskotko näin Jumalaa? Niin se sanoi, että no, ei hän auken taian hirveästi. Niin minä sanoin, että no, ajatellaanpa näin päin tämä asia, että jos olisi Jumala, pystyisikö se korjaamaan sun jalaani, kun se oli niin tuskassa. Se pystynyt oikeastaan ottaa kuin muutama askeleen, kun se sinä kalasteli siinä tien varressa, utosijoilla, niin se sanoi, että joo, kyllähän se varmaan pystyisi. Niin minä ajattelin, no miten on nyt, jos kysyttäisiin yläkerrasta apua nyt, että sehän joo, että no mä voinko me kysästä. Meitä rukkoiltiin, ja minä kysyin Herralta, että Herra, parannako tämä miehen jalan, se parani siinä paikassa salaman nopeasti. Ja minä sitten kävelin sanaan päivänä 10 kilometriä siellä utosijoilla. Siellä perosteli ja kalasteli. Ja me täytyy kovin paljon sitä saada mitään muuta kallaa, mutta se parani sen jalan. Ja
No me tultiin sitten pois sieltä, niin se sitten tahtoi ottaa vähän viinaa aina se kaveri tuota ja tuota. Se humalaspäissä sitten tahtoi sanoa aina, että Esa paranti sen jalan. Ja mun piti aina korjata, että ensin minä olen mitään parantanut. Minä vaan tuolta yläkerrasta pyysin apua, niin tuota, että semmonen siellä on takana, niin tuota. Niin, niin tuota. Se tosiaan parani sen jalan ja tuota. Mitä on sattunut tämmöisiä asioita, niin, niin tuota, sen takia mulla on niin horjomuta usko tuohon herraan, että tuota, yritän elää sitten. Ei sitä aina pysty elämään, tai pystyyhän sitä elämään, mutta että ihminen on semmoinen, että me ollaan sen verran syntisiä, niin joskus tulee jotakin pientä tehtyä väärin vieläkin, että huomaa se, niin kuin, että tämä on vanhaa verta vielä sen verran jäljellä, että tuota. Että sitä niinku sitä ei ihan vaikka minäkin on ollut sanonut, että minä olen rehellinen kaveri, mutta tuota niin mä vähän epäilen, että onko sitä oikein yhtään semmoista ihan täysin rehellistä, että tuota, että mutta hirvittävän rehellisiä ihmisiä on paljon. Minä olen yksi semmoinen, sanotaanko, sieltä rehellisimmistä päästä, että mutta tuota, olen huomannut sen, että tuota, niin jossakin tilanteessa niin saattaa käydä niin, että ei tule oltua ihan rehellinen, niin kuin pitäisi tuota, niin. Katsopa, kun sieltä rupesi saksaksi joku laulamaan tuossa heti, niin tässä ei tajuta, tämä hehku pelata, niin tuota, sieltä se vaan pamahti käyntiin taas. Että. Pitää palata vähän tuonne taaksepäin, kun mä tuossa